puolustajalla Mattilalla Graeemillä. Muuttaa suuntaa taisteltavana maali edustalle ja maaliin menee! Hyökkää Aapeli Räsänen kahdenottelun viikonloppu edessä. Millainen fiilis miehellä tällä hetkellä? No hyvä fiilis kyllä, että ollaan pelattu hyvää lätkää viime aikoina ja nyt oli tosiaan sitten viikko, että pystyttiin keskittyä reenaamiseen ja vähän palautumiseen ja nyt on taas hieno päästä takaisin pelihommiin. Niin, alkuviikko huilattiin ja reenailtiin ja palauteltiin, niin mihin asioihin esim. Reenessä sitten keskitetty? No aika oli semmosia lyhyitä ytimekkäitä reenejä, että koitettiin vaan saada tatsia pidettyä yllä ja valmistauduttua viikonlopun peleihin, ettei siinä mitään erikoisempaa kyllä käyty läpi. Nyt sitten tuplakotiottelut, tänään vastassa Tappara, huomenna Saipa. Miten nämä sopii sun rytmiin, tämmöinen kaksi peräkkäistä kotipelipäivää? No kyllä nämä on kivoja, että tietenkin ettei tarvitse hirveästi matkustaa ja sitten kuitenkin tulee pari aika kovaa peliä. Että Tappara on totta kai kova joukku, että vuodesta toiseen ihan kärkikahinoissa ja nytkin niillä alkaa taas peli löytää uomiaan siellä ja tulee tosi kova peli tänään. Ja sitten taas huomenna Saipa on ollut meille aika hankala vastustaja ja se on kanssa sitten tärkeä peli, mutta nyt keskitytään tähän iltaan ja Tapparaan. Tappara on sinun kasvattajaseura. Aiheuttaako se jonkinlaisia tuntemuksia pelata kasvattajaseuraa vastaan? No kyllä se vähän, mutta peliähän se nyt on siinä missä kaikki muutkin. Että kyllä silloin kun ensimmäisen kerran meni Hakamettään pelaan Tapparaa vastaan, niin se oli vähän semmoinen jännä tilanne ehkä sen ekat 30 sekuntia, mutta kyllä siihen sitten aina tottuu. Ja sitten siellä väännetään hampaa tirvessä ja aina pelataan sille logolle, mikä rinnassa sillä hetkellä on. Miten sun oma pelaaminen viime ottelussa on sujunut? No ihan hyvä ollut, että kyllä alkaa taas pikkuhiljaa peli löytyä ja peliinto on kyllä. Että hyvin on mennyt ja aika hyvin vastuuta tullut, että totta kai meillä on jonkun verran ollut loukkaantumisia, että sitten tietyissä peleissä on tullut vastuuta ehkä niidenkin valitettavia asioiden kautta sitten lisää, mutta ihan hyvin mennyt ja nousujohteinen kausi kyllä käynnissä.